Esko tässä keskellä kesäistä kuntoajoa? Seutulan kierros on sellainen kiva, aika perinteinen kuntoajo. Eli se sopii tosi monen tyyppiselle pyöräilijälle. Tässä oli mukana kymmeniä Vantaan kestävyyskierroksen eri lajeja kiertäviä, muuten vaan pyörälenkkiä ajavia ja sitten myös ihan kisakuskeja. Aivan super sää, rapsakka ja liian hankala reitti ja hyvät kaverit. Kyllähän mun olisi pitänyt huomata toisella kierroksella tää kaivun kansi. Jos sitä ei kierrä, se menee kyllä päältä tai oikealta ajaen ihan ok, niin kuin nyt tässä ekalla kierroksella. Mutta toisella kierroksella letkan viimeisenä osuin tuohon terävimpään kynnykseen vasemmassa kulmassa. Seurauksena tupla flätti, vain yksi vararengas mukana, joten eipä sitten muuta kuin risteykseen odottamaan kyytiä ja siinä ehti kannustaa näitä lepposammin polkivia kuntoajajia, taikka tässä näkyviä kärkikuskeja. Ja yhtä lailla myös sitä porukkaa, josta putosin rengasrikossa, jota tässä ajaa. Ja kun tuolla taustalla näkyy Aleksis Kiven synnyinmökki, niin eihän mä voi olla siteeraamatta näin kaunina päivänä. Maa kunnasten ja laaksojen, mi on tuo kaunoinen, tuo hohteiskesäpäivien.